Tää on hauska räppäillä tällä KTM:llä, kun on vetoja ainakin tarpeeksi. Ja hauska kattoo netistä oikeita jäärataa, kun on sellaiset kauheat jääpiikit ja ne vetää siellä niinku lämätiskissä oikeastaan koko ajan. Se on varmaan mahtava tunne kyllä. Ja jääradassa on se hyvä, että kun Suomi on järvien maa, järviä on Suomessa yli 200 000, niin kyllä tänne muutama jääratakin mahtuu. Kaverit puuttuu kotarista takavalo. Ja tässä huomaa, että alkaa jäätyä tää tietty kohta, missä koko ajan ajetaan. Niin. Tai joku hiihtää järvellä, eikö se tunkin kartta se omaa enduropyörää, niin paljon mukavampaa. Äsken oli jo yhtäkkiä 90 lasissa, eikä tuntunut oikeastaan yhtään missään. Oi oi, nyt puhkes rengas. Nyt puhkes KTM:stä rengas. No niin. Menikö rengas? Mitä täällä tapahtuu? Miten voi olla? Näin kulkee KTM trapperin kyydissä. Tempohuolto, ite voi vaan katsoa. Se on siinä. Tähän pahasti. Ei oo kettyt pahassa kunnossa, ei. No heittää. Oli se tunte. No. Se on ihan selkeästi poikki sieltä. Tää rusahtaa, kun tätä kääntää tästä. Sieltä. Aha, kaverin mopo korjattu. Siinä on selkeästi se renkaan kuros sit reunasta rikki. Mut se nyt laitettiin paikalleen ja vähän liian kova paine sinne, niin testataan, että jos se siihen pysyisi, niin voisi ajella vielä tämän päivän ajot.